No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tänään kun teille uutta videota tässä videossa pelätellä kerran FIFA 22, ja tänään tullaan avaamaan tommonen Guaranteed Bundesliga TOTS-paketti, ja tänään me avataan se, ja sit ihan normaalisti vaikka pelataan sillä yksi matsi, sanotaanko näin. Ja eli mennään tekemään tuo, ja katsotaan mitä sieltä oikein tulee. Eli ekaan mulla on tämmönen Rare Electrum Players-paketti, tuli tästä tämän päivästä Commodity TOTS Challengeista. Ja sieltä tulee, se on kyllä 86-87 Volkaut, ja se on Loris 87. Kelpaa. Ja onko tää mitä alhaalla? Informi, olisipa ollut treidapuolella, vähän coinsia, mutta eipä ollut. Mutta informi ja 87 kelpaa mulle oikein mainiosti. Ja kommentoikaa tässä vaiheessa, että mitä, jos oot avannut tämän paketin, niin kertokaa alas, mitä saitte siitä. Ja ja tosiaan, pelataan täällä vaikka yksi matsi, mutta ennen kuin mennään, niin käydään katsomaan sen huvikseen, että mitä sieltä oikein haluttaa. Tai mikä menisi oikeastaan niin täydellisesti tiimiin heti niin kuin alkuun, sille ei tarvitse mitään erikoista muutosta. Olisiko siellä, mitä siellä on? Kyllä ainakin mä sanoisin, että Bellingham menisi ilman linkkejä, koska meillä on aika paljon ikonia. No, aika moni oikeastaan loppujen lopuksi menisi kyllä. Ja mitä mulla on puolustuksessa? Esimerkiksi Andika, se menisi täydellisesti. Meneekö se enää täydellisesti tiimiin? No, Andika on varmaan parempi kuin Kimpe, mutta mä en tiedä kuitenkaan pistäisikö mä sitä sinne. Vähän silleen kaksi pippun juttu, että miten se toimisi, mä en tiedä yhtään. Et kun mietin, että jos mä pistäisin tänne tän ikonin, niin esimerkiksi Bellingham menisi helposti tänne. Niin katsotaan sitten kohta. Ja katsotaan mitä sieltä oikein nyt tulee. Mennään avaamaan tää pidemmittä puheitta. Ja toivottavasti täältä tulee jotakin hyvää. Mä toivon hyvin paljon. Nyt pistää mun toinen Bundesliga totsi. Ja nyt katsotaan Ranskan liput. Tää on kaikista huonoin tietääkseni Raumin jälkeen mitä täältä voi saada. Tää ei oo hyvä. Tää ei todellakaan ole hyvä. Tää maksaa... en 50 tonnia. Tääkin on just silleen, että koska saisi rating, niin tätä voi oikein alentaakaan. Ei toi nyt kyllä niinku L, ei kun tupla V ollu. Ei todellakaan toi isompia L-liä, mitä tuossa nyt on. Siis varmaan yksi isommista. Raumi ja Fringpong on ehkä halvempia, mutta kyllä tuo menee tuohon ihan surkeiden joukkoon iloiseen sinne surkeitten joukkoon. No, siellä on Schottebeck vai mikä onkaan. Mitenkään mä saatan sitä niinku tiimiin, kun mä testaan siellä yksi matsi pelata, niin olisiko se vaikka se Fringpongi tänne? Et saatan se yksi liikki tänne, jos tässä vaikka näin päin. En mä tiiä, ja sitten tänne Fringpong. Mutta toi kyllä, tuo on vähän huono tuo LB-homma. No mä mietin tässä nyt hetken aikaa ilman, että te näette, niin nähdään kohta, kun mä oon tehty sanottua tiimi jotenkin kuntoon. Okei, tosiaan mä nyt kuvasin vaan tän kaksi päivää myöhemmin, ja mä ajattelin, että mä voisin vaan laittaa tuon niinku tuohon vaihtopenkille. Vaihtopenkiltä pistää se heti avauksen toi Schottebeckin. Mutta ennen kuin mennään pelaamaan tuolla Schottebeckillä, niin kuin tosiaan tässä on muutama päivä vierähtänyt jo siitä viimeisestä klipistä, niin täällä tuli uudestaan tämmönen 84+ double upgrade. Ja älkää miettikö, miksi pistän näitä esim. 94 reitingejä, 91 reitingejä, 87 reitingejä. Ihan vaan sen takia, koska mulla ei oikeasti löytynyt klubista yhtään pelaajia. Ei oo coinsia näin, mä halusin vaan noin pois tuolta mun klubista. Joten ei siinä ehkä saattanut mitään järkeä, mutta ei mua kiinnosta. Ja mulla ei tosiaan yhtään niinku pakettia tai niinku yhtään pelaaja mun klubissa, mulla ei oikeastaan mitään tällä hetkellä, ja mulla on tosi huono tilanne. Ja katsotaan, jos täältä tulisi hyvä, ja tää nyt ei ole se pääjuttu, niin avataan tää nopeasti, koska se pääjuttu se Schottebeckia testaa. Mutta jos täältä tulee joku hyvä totsi, niin voidaan tehdä siitäkin. No ei tuu, shikki, ei oo. Knapri, ei, kuka tää on? Hoffman, okei, 86 Hoffman. 86 Hoffman, ja alhaalla on Ginter. Joo, no perfect linkki, wow. Ja toi breikka hurisee aivan perhanan kovaa taustalla. Ja mä en tosiaan yhtä tiedä, että kuuluuko se. Tää mikki nyt aika hyvin saa otettua ton äänen pois. Mutta en tiedä, kyllä saattaa kuitenkin kuulua jonkun verran.
Ja tota, eli mä ajattelin silleen, koska mä en oikein, tai en mikään mahdollista saada linkkejä niinku oikeesti, koska ei voi yhtään niinku Bundesligaa tuolta. Niin mä teen vaan silleen, että Raival niinku heti vaihdosta pistää sen kentälle, että tota, ei siinä nyt paljon eroa, koska muutenkin se on aika huono kemistri. Mutta nyt pitäisi oikeasti vähän, pitäisi vaan alkaa grindata tätä FIFA enemmän, mutta tietenkin ei ole vaan ollut niin paljon motivaatiota. Mutta otan toi kueva tuotot pois, ja sit sen tilalla joku vaan, se on ihan turha miettiä kuka vaikka toi, joka tässä ekassa on. Vaikka Davisin lainakortti. Joo, mä olisin voinut vaikka Davis ja Skotterbeckin ja Müllerin, niin... Noni, nyt sillä olisi vastustajan, ja lähdetään katsomaan suoraan, minkä näköinen tiimi tällä vastustajalla löytyy. Joo, ihan perustiimi, eli todella huono. Sori nyt vain, mutta esimerkiksi joku Watkins, mitä, Sar, mitä, Norbison, mitä. Että tota, Varanakin aika huono ja aika outdated kortti, mutta mulla on divarin nelosessa, että joo. Ei, mulla on ollut kuin 4 paikkaa ja mä en ole saanut viimeisteltä, mutta tän ekalla paikalla saa. Tosiaan mä pistin kyllä sen Skotterbeckin, mä en ihan heti muistanut, mutta se on siellä. Älkää hätäilkö, voin näyttää se, jos joku ei usko. Tässä se on. Tässä se on vielä, että 88 näkyy Skotterbeck. Mä sanon, mä en tiedä, onko se oikein lausuttu. Ei kiinnosta, onko vai eikö. Mutta siinä se on, jos joku ei usko. Lähtee juoksemaan ja laukoo maalin vaan. Kyllä, sieltä vetää ylärimaan. Ai että. Oho! Katos, se teki maali. Herra Jestisen Stein. Mä haluaisin näyttää se taituruudet. No, ei tosta voi tulla pilkku, ei tosta voi tulla pilkkua. Toi on filmaamista, kun kaikki näkää filmasti, sä filmasit. Mä en edes kattonut, minne päin se vetää tuurilla. Tosta noin. Juokse. Siit, kelle sä nyt? Noni. Sala! Ja kyllä, se on siellä 3-2. Muhammed Salah tekee maalin. Noin, Cruyff, ja kyllä se on siellä 3-3, Johan Cruyff vetää sen maalin. Mä en tiedä, miksi mä juhlin näin paljon, tää ei pitäisi olla tasatilanteessa 3-3, mä en ymmärrä, mutta varmaan tää menee tasatilanteeseen, mutta ei tää mene nyt hävitä, tai voi tää vielä tehdä maalia, sit kyllä alkaa ärsyttämään, mutta ei enää oikeesti, oli vaan semmonen niinku mietintä, ei, mitä sä nyt, Loris, ei, mitä sä, Cruyff, mitä sä teet? Toi tommonen tulee yleensä, jos sä painat R1:stä ja mä en painannut R1:stä. Tossa tuli niin täydellinen maali, mut ei, kun Cruyff päättää olla semmonen idiootti, et olla voi, mutta joo. Hävittiin tää matsi. Heitetään tommonen arvio tuohon Skotterbeckiin. Surkea. Pistän kiveben. Oikeastaan ei mun tarvitse tehdä mitään, koska kiveben mä oon jo koko ajan siellä. Se oli vaan niinku vaiheessa pisti, joten ei tarvitse muuttaa mitään, onneksi. Aivan surkee, eikä kukaan, älkää hankiko sitä. Muistaakseni Skotterbeckillä nyt oliko toi pace differentti aika suuri, se balanssi on tosi huonossa, ei olekaan niinku tasatilanteessa. Käydään katsomassa, voin näyttää tän tässä, että minun mielestäni se oli näin. Ai herra jeestäs, pitää. Siinä näkyy 81 Accuracy 9 Sprint Speed, vähän ärsyttävä. Ja en tykkää tästä yhtään, ihan surkee. Ei katsi hankkia. Pistän tuonne seuraavaan SPC, mikä vaan mahdollista tehdä. Aivan surkee. Älkää please oikeesti tehkö. Kaikkien. Mä sanotaan teidän takia, että älkää tehkö sitä. Ja täältä näkään saadaan kun Rare Code paketti. Käydään avaamassa se vielä tähän videon loppuun. Ja sitten voidaan lopettaa tämä video sitten tähän. Ja joo. Tehdään näin ja jos täältä Radikot-paketista tulee 2 totsia, tai edes yksi, jos täältä tulee 1 totsi, niin mä teen tänään 40 tunnin striimin. Mä tiedän, että täältä tuu nimittäin. Jep. Se tiesi jo, joten mä voin sanoa mitä vaan. Stindl, jes, vihdoin mä saan Stindlin mun tiimiin. Vihdoin mä sain Stindlin mun klubiin. Mutta mä lopetan tän videon nyt tähän, eli kiitos, kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa tykkäystä, tätä kommentoida. Ei muuta, nää seuraava video parissa. Moikka, moi!